No niin, jengiltä on tullut niin paljon haasteita tähän meidän keittiöhommaan. Me aloitettiin tuolla durian karkki, me vedettiin durian karkki Hanadin kanssa. Hanad laatas, se ei kestänyt. Mä vedin melkein loppuun asti. Ja mä sanon, että durian karkki on yksi pahimmista kokemuksista, mitä mä oon kokeillut elämäni aikaa. Me kokeiltiin sitä habanero, sitä tulista, sekä ei toiminut. Meidän piti video saman tien poistaa, koska ei siitä tullut mitään. Ja nyt tänään kaikki Jonnet on haastanut mua, että okei, hei, kokeile Jonne aamupala. Eli Odense ja ES. Mä en juo ES, joten ES mä jätin pois. Mä haluan vetää, mun hampaat tippuu tän ikäisenä. Mutta meillä on tänään tässä talossa Odren Extreme White Jonne aamupala. Ja joku oli sillä hei, kokeilla laittaa monta näitä, kun sä pystyt, niin kautta kestääksä. En mä oon hullu, mä en todellakaan laittaa näitä monta mun huuleen, koska mä oon nähnyt ja kuullut jengiltä, että jengi on tippunut Odensista. Esim. Kasmir on tippunut. Kasmir sai myrkytys Odensista. Tää ei oo enää nuuska. Tää ei voi olla nuuska, koska normaali nuuska se kuuluu nautti, sä otat sitä ylähuuleen, sä istut vähän aikaa, sulla tulee rentoutunut olo, mutta tää on liikaa. No, ei puhuta enempää, voittaa haasteet vastaan. No, mä otan ensimmäisen nuuska, tässä todiste. Ensimmäinen kautta nyt. Näin Jonnet oikeesti yrittää tappaa sykla. Kaikki näiden jälkeen mä oon tehnyt osa 1, osa 2, osa 3 Suomen hauskammat videot. Ja tää on se kiitos teiltä. Okei. Tässä varmaan menee vähän aikaa, kun tää alkaa vaikuttaa. Tässä mä pidän tätä minuuttia vähän aikaa. Katsotaan, koska se alkaa vaikuttaa, tiiäksä. No, kyllä tää polttaa, tiiäksä. Odense on se, että se alkaa heti polttaa, kun sä laitat ylähuuleen. Mä tunnen se poltto alkaa tosta noin. Se polttaa, tiiäksä, sit sun silmät saattaa olla vähän niinku lazy eye. Okei, tää tuoksu, siis Odense haisee hirveellä, mä voin sanoa. Tää tuoksu ihan kun sillä luokkalaisella on kuollut rotta kurkus. Tää tuoksu ihan samanlaisella. Onko sekin Odense? Okei, otetaan toinen. Tää toimii, on semmoinen rentoutunut olon, semmoinen tiiäksä, että semmoinen niinku polttaa. Siis mä en oo tottunut täällä puolella, että on nuuskaa. Tää puoli. Mä tunnen sotaa siellä. Se ei oo kaittaa, tiiäksä. Monta Odense huude on vittu hullu, koska tää ei oo normaali enää. Mä pistin 2. Täällä vielä 3 vielä. Ai vittu, helppo sumpuuksella kamera toisella puolella. Vittu. Tää vittu ottaa. Kauas lähtee. Anna sä häp. Vittu, tää toimii oikeesti. Joo, tää on Odense poika vittu. Jonne aamupala, sun pitäis tietää se, sä oot siis 7. Vittu. Lähtes 3 nyt. Vittu, vähän pystytään oikeesti. Nyt mä ymmärrän Kasmir. Jos sun pitää tottua nuuskailuun, niin silloin kun sulla on se kuopa siellä, niin se ei oo mitään. Mut mä en nyt sanoa Jonnet, että oikeesti alkaa nuuskaa tai jotain, koska nuuskaa haisee pahaa. Sun pitää oikeesti hankin tasokas nuuskaa, skryf tai jotain, mut tää on liikaa. Tiiäks, alkaa tulla räkää suusta, koska täällä puolella, tiiäksä, mä en tunne, lähtee tuntoon, tiiäksä. Ja alkaa kylmiä väreitä vähän jalassa. Kokeilla. Ai vittu, miksi mä teen tällaista haasteet, vittu. Vittu, vaan Jonne tekee näin, vittu. Sata alahuule, vittu, tää polttaa vittu. Tekisi mieli teillä se kilpikone, joka sanoo satasalamassa se polttaa vitusti. Se on oikeastaan ehkä... Ota pois sieltä, pitää.
Sait! Mitä täällä haisee? Älä Mitä täällä haisee? Tää haisee paskalle. Mikä se on se ODS, eiks niin? Eli mitä täällä haisee? Mikä? Kato tätä hetkeä. Kato ton bembo. ODS, nyt maistuu. Ota pois. Vittu, tää oli paski haaste ikinä. Mä en tuu ikinä enää vittu tekee ODS haastetta. Vittu hullut ei onneet oikeesti. Tuotte jotain Risto sukulaista ottaa. Mä en tuu ikinä. Ja mä nyt tän räkävi. Nenäkin. Joo. Vittu. Sammuta se kamera.